mukana sitten. Tota... Niin, vähän tyhmää se kyllä toisaalta on, kun se joutuu tuolla tavalla pätkimään. Jone siis, mä en oo tainnut käydä tällä kaudella vielä ennen näytöstä, vaikka tonne yrittää olla täällä jotain sitä. This might be a stupid idea. Thank you.
I'm on the road again. Niin kokonaan tämän. Tähän peliin silti lopettaa, vaikka tässä on tullut tämmöstä kokonaista. Ei taas vaan jaksa.
Tähän nyt tänään. Rakentamatta liikaa tätä open maastoa. Muille, mutta... Sneaky. Sneaky, sneaky. Ja liikuttava silloin, kun herkkuu ja muutaman sen jälkeen. Tämä on hyvä, kun se on tuolla vähän. Tämä on levelikin tähän loppuun. Nice, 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 nice. Joku muukin beittaa tota sillä on joku airstrike tai toi rocket homing missile valmiin. Toi ei edes savua. Thank you.
Siellä ne toiset keskenään hyppi. Yksi vielä puuttuu. Voisinkin olla tuon mun selän takana. No ei itse asiassa enää voi. Kohta tukoutuu toi toinen. Siellä oli riittävää. Huono vaihtoehto. Jee, jee. Hieman cheesaten, mutta I'll take what I get. Kiitoksia tästä. Bye.